tietäne! Ripas! Vauhti, vauhti nyt! Keltainen etenee, etenee! Tuli tukea enemmän! Kaikkelle mä pystyn menemään, jos etsii mä sen vaan tuen. Vittu tänne sieltä! Oho, joo. Vittu osin. Metsä, katso siellä. Katso, näet siellä. Kaksi perhällä! Mä näin alusta tykseä. Oi. Pojat, menkö kuolemaan? Okei. Sinä perää ja sinä hänen perää. Seuratkaa. Liihtyy! Liikku, liikku! Kaatunut! Rata ettei pellolla. Joo joo. Lihettu, slossia! Mä on siin oma, sori. On. Joo. Sisällä. Summa! Perissä, se tuli tos mennä. Ei, jätkä sattu toihe. Tonne. Asu. Ase osu. Vittu. Ihan sit. Ihan hyvä. Mutta näin laivin, Petri. Joo, ei tuon tuntun ampuu tuohon. Onko sulla mikä tila? En tii. Mä ampuu tuohon. Mistä vaikka? Joo. Voi sitä ylöpäin. Mä oon pitänyt tän tästä. Käytäks sopu? Mun täällä on taas. Mä en tiedä kannattaako. Mut ihan. Ihan miten vaan. Nyt haputtaa tuon puntaan. Katsotaan kuva tipakautta ylöpäin. Joo. Tässä ikkunan niiden puolella. Tuosta kuulee. Mä menen tässä tullut kumpaan. Hei! Katsotaan. Tuossa siitä asiaa, katsot koko ajan tähän, katsot koko ajan, tuossa tähän, katsot koko ajan sinne. Et katsot mikään. Näin siinä lisää. Toi ovi auki, toi ovi auki tuolla. Tuolla ovi auki, onko? Mistä on ampua? Mistä on ampua? Mistä? On siinä vähän auki. Mä päästän nyt pikkuun. Nyt on vaan molemmat pistäli. Mistä ne ampuvat siellä? Mun tää takaa mä näen sen päälle. Ai sieltä, okei. Okay. Pidä se vaan silmän. Siinä rappusten yläpäässä tällä puolella on yksi jätkä. Et äläpä sano muille, jos joku menee tosta ehkä tosta. Aha. Tässä tulee ylhäältä tuolla. Tippuneet. Mitä väriin sieltä tuli? Tuohon sitten ylhäältä. Tuohon tulee keltaisia.
Sain yhä. Hello. Hyvä. Hyvä. Ei vittu, mä oon yhden laadata vittu. Hei, onks kellään loaderi? Ai mitä? Onks kellään loaderi? Mulla. Pidä tota silmällä. Missä? Ava toi. Joo. Sit pidä silmällä sitä koko ajan. Sitten mitä kuuluu aina? Diakon 2 grammaa. Joo. Pidä silmällä. Mun kaveri on ilmeisesti tuolla päin, koska... Onko siitä lähti eli? Kiitos. No joo, toi menee. Pidä aina silmällä. Ihan koko ajan. Pidä mennä tähän. Timpa, lähdetään liikkeelle. Hei! Kuka sinä asiat kohta auki? Joko. Tää pitää sitä ovea. Noin, kiitos. Hei, otta Timpan paikka tuossa. Joo. Tää sitä ovea siellä ylhäällä. Tip, liikkeelle. Liikku, mennä ohi. Liikku. Anna. Wow. Tässä saa olla muuta. Osu! Vittu. Pidä tota silmällä. Tota. Mulla on kaasupi vähän kinaalle. Kenen ase toi tossa? Mun. Sain ase osun. Tuossa on toi ovi ja sitten sen yläpuoleinen. Saa pidettyä sitä, mä en tiedä. Siellä on vastapuoli koko ajan siellä valmiina. Mulla on aika, menee itsemurhan puolelle, koska mulla ei enää kaasuta oikeastaan paljonkaan. Pidä tosta kaverista huolta. Mä en nimittäin kohti ihan paremmasti. Osuma! Se oli eikä laita rällättä. Kyllä. Ja taas mennä. Torja päällä. Varaus, sieltä tulee sit paljon kotiin, jos tulee. Puuta oli. Ket se oli? Ties. Tuolla. Tos näkyy. Onko siellä vastapuoli vai oma? Vastapuoli saa. Älä ammu tästä. Koko tästä. Suoja. Asuta! Tippunut tulee! Thank you.
Joo, kesä on alkanut se. Joo. Tuli kesä. Onhan tää hei jo. Puolet niiltä, jotka mä kysyin, että tuotteko se tehtaalle, niin ne ei uskalla kuin lunta. Voi vittu. Mä en saa pukeutumisesta pakkiin. Heitetäänkö olla kato bokserit uimapuuhon jalkakärpät ottaa pojat taudikkoa tossa. Munkin paita tossa. Onko nyt vaan vielä? Miksi muuten se vaan jäädä kotiin? Niin. Tuo on vaan makkulue heittää kato tähän näin. Sopivasti heinikolle tuon pyyhkeen ja sitten KK tohon ja... Tähän jonkun poreaan taas siirryn. Eli porealta, sit HPA tai kaasua sen ihan se tykkää pahaa. Se mikä mulle tuli mieleen, että tässä kertaa ottaa pulkka. Mennä konekin verran kai istu siellä, että Jere vetämään. Ei mun piti ottaa Sitnikin kanssa niin tota RPK:ta ja istua pulkkaan ja Sitnikin työntää mua eteenpäin. Ei katare vielä. Käy! Käy! Tuossa on vihollisia tuolla myös. Matalaksi. Asuma! Asuma! Ei kannata se. Ykkönen haltu. Savua heti. Ei se hammu. Niinku vilat. Joo. Menis tohon kulmaan. Tosi fiksu, heti laitos savu. Joo.
leikkaan sen yks. No niin! Ei osu. Vaan tuli puoli. Ammo osu. No niin. Aika havainta. Onko se aika havainta? Verkkaan tänne. Jäsi. Tyhjä. Ikku. Ikkuna on tyhjä. Ikkuna on tyhjä. Kakkonen varmistettu. Kakkonen on varmistettu. Kaikki on tyhjä. Ikku. Jostain tulee kuulla, on varmaan omat ampuu. Missä he ovat? Kakkonen varmista tyhjä. Hyvä. Ei vangit kuljetetti. Varmista. Odota. Eikä liike. Mistä? Osuma. Mitä helppi? Jaa. Hei, kuka on alakerrassa? Taas! Hei, omat! Omat! Блять, наверху свои! Второй этаж чистый! Päästä mun nimen päästä. Ei joo. Ja takas. Ettei kyllä mielet tonne. Kakkonen on varmistettu. Kakkonen on varmistettu, mennään suojaamaan niitä. Mennään halliin! Peli ohi!